Joo, keskiviikossa mennä vielä ja lähten nyt tosiaan käymään tossa kirpputorilla. Siellähän on tämäkin mulla vielä, tämä saatana maksupiät. Mulla on tätä tavarata, on vaikka mitä. Vaikka minkä näköistä siinä on. TP-Link, 8 port fast internet speeds. Semmonen niin on siinä ja kaikki. Tuossa on tuohon maksupiätteeseen tota kuittipaperiakki. Onko sitä 9 rulloja? Tätä kamerata kyllä pitää aina vielä. Melkeinpä kun on liikenteessä, kun näyttää aina niinku tänä aamuna se Mersu-akka, niin olisinko Porja sottometriä ennen sinne, niin minä justi kameran sammutin, niin ei vittu. Täytyy suohan naholle se Mersu-akan touhu. Nyt minä käyn kirpputorilla mutkan ja sitten minä lähden salille. Sekkihän on järjetöntä. Mikäs vitun veivo ja se tielläkin kavulla on saatana. Sekki on kyllä minusta järjetöntä, niin sehän on yksi se vietnamilais perhe. Työssä käyvä perhe, joka on asunut pitempään Suomessa, niin tuota... Ne ei tienno kulma tarpeeksi. Paljonko ne tienno? 1500, paljonko niillä on ne tulot, kun kuitenkin töissä kävi, niin ne hiättävät Suomesta pois. Kun eivät tienno kulma tarpeeksi. Paljonko se kulma se raja on? 2 000 tai jotain, minä muista, mutta netistä luin josta, niin... Mikähän helveti, niin mikähän järki se siinä sitten on? Karvapersisiä pörröpäitä kuule otetaan tänne raiskomma ja hakkomma ihmisiä. Semmosia sitten työssä käyviä perheitä, niin hävettään pois ja karvapersisiä pörröpäitä otetaan tänne raiskomman naisia sun muita, niin mikähän helveti. Niin ei näissä ole mitään järkeä kyllä näissä saatanan pidätyksissä. Joo, se 26 € oli tullut tämän päivän saldoja. Se on ihan jees. Siellähän muuten eilen jo joku inis, että ääni limottaa sossulle. Sossulle siitä, kun sinä kirpputorilla tiet rahoa, niin vittu, edelleen voi ilmoittaa ihan raahassa, kuule vaikka palokunnalla. Ei liikuta minun tekemisiä mitenkään. Sossulle ei liiku. Ei. Kaikkeen sitä on teillä. On se, kyllä sitä, että jos sanoo, niin on se vittu tuo netti kyllä semmonen paikka. On sillä kaikenlaista sankaria perkele. Vittu. Joka asiasta ollaan ilmoittamassa vaikka mihin. Oi herra jumala. Aivojen aikana tosiaan niitä ilmoituksia tehty vaikka sinne ja tänne. Rikosilmoituksia. KRP:stä lähti, kun kaikki käyty läpi. Ei vittu saatana. Ei KRP:lle. Vittu. Pillu poliisi valoi. KRP:lle ei viimottaa. Ei vittu, ei minä pysty ajaamaan. Ei pysty ajaamaan, kun naarattaa tämä KRP otetaan valossa. Lehdessä vielä juttu. Ei, lehdessä oli juttu vielä. Ja vielä vittu tutkivat sen jutun. Oi vittu, ei vittu. Siellä se on kirpputorilla myynnissä se nyt se vitun pillupolleri valo kääkkeen nyt joku ostamassa ne vittu. Siitä... Oi, ei vittu. Joo, lähettää jumpalta
kodin ja pää ja tuota... Käyvät tuossa Halapa-hallissa vaikka hakki koirille sitä, jotta luita mitä saavat nakeerille. Mitäs? Mitäs luita sitä ostaa? Kevyt rulla. Nyt on käyty Halapa-hallissa, nyt lähdetään kotiin ja pyöräytetään sitten videot linjalle ja eiköhän ne tämän päivän kaikki ne pätkinne ole sitten siinä ja näin nitkästi. Hyvää päivän jatkoa vaan kaikille ja loppuiltaa täältä Iisalmesta täältä tähän.